41% se on ollut korkein 2011 vaaleissa 42.5%, että nyt on tullut olla reilu nousu, ja se liittyy siihen, että naisia ei myös ehdokkaan näin. Kyllä. Ja tältä näyttää eduskunnan istumajärjestys perinteisellä vasemmisto-oikeisto-akselilla ja ulottuvuudella. Eli tuossa vasemmistoliitto, vasemmalla SDP, sitten vihreät, perussuomalaiset, keskellä keskusta, muutama kristillisdemokraatti ja sitten kokoomus RKP ja vielä sitten nuo kaksi tuolla takana. Se miten aivan tarkkaan sitten tuo istumajärjestys menee, niin siinä on oma proseduurinsa ja oma sovittelunsa, mutta tuolta se vasemmisto-oikeisto-asetelma eduskunnasta näyttäisi. Jos katsotaan nyt pikkasen tätä hallituksen muodostamista vielä näillä luvuilla, mitä tässä on, ja jos nyt oletetaan, että Antti Rinne hallitustunnustelijana on sitä mieltä, että perussuomalaisten kanssa hän ei samaan hallitukseen lähde, niin silloin tuohon, kun laitetaan näitä suurimpia voittajia, eli SDP, Vihreät, Vasemmistoliitto, niin on 76 paikkaa hallituksella. Ja sitten siihen kokoomus tai keskusta mukaan, niin silloin ollaan vähän yli 100. Mutta mielenkiintoista on sitten se, että riittääkö se ja mikä on se tilanne, että kuinka suurella enemmistöllä Antti Rinne haluaisi lähteä hallitusta sitten arjen työhön viemään. Sitten tulee se kysymys, että lisätäänkö siihen sitten RKP tai kristillisdemokraat mukaan. Ja totta kai, niin kuin on moneen kertaan todettu, niin hallitustunnustelijan esittämiin kysymyksiin vastaaminen on merkittävää, eli siellä se valikoituu sitten ne puolueet, joiden kanssa hallitusneuvottelua lähdetään käymään, ja todennäköisesti Antti Rinne nyt yrittää kysymyksiä asetella niin, että hän pystyisi tekemään eroa myös keskustan ja kokoomuksen välillä. Kyllä. Siellä puoluetoimistoissa strategit jo suunnittelevat ja pohtivat, ja kenties siellä puheluja otetaan, ja jotkut luotetut ihmiset neuvottelevat keskenään. Mutta katsotaan vielä sitten, emme määrä kenenkään haavassa veistä, mutta katsotaan eduskunnasta pudonneet. Eli Helsingistä Pindi Torsti, Helsingissä näkyvä poliitikko SDP:ltä, putoaa. Joona Räsänen, Ilkka Kantola, Rovasti, SDP:n varapuheenjohtaja, onko. Mutta on ollut kuitenkin keskeisiä rahmoja. Hän putoaa Kaakkois-Suomesta, SDP:ltä putoaa Satu Taavitsainen. Ei ole varmaan. Ei ole varmaan. Tällä hetkellä ei ole. Perussuomalaisista tunnettuja nimiä Helsingin vaalipiiristä Mika Raatikainen putoaa. Keski-Suomen vaalipiiristä Toimi Kankaanniemi. Kokoomuksen Uudenmaan vaalipiiristä Raija Vahasalo. Ja myöskin Eero Lehti menettää 1500 ääntä ja ei tule valituksi. Eli Eero Lehti kenties eduskunnan rikkain mies, ja Mika Raatikainen taisi olla näitä poliisikansanedustajia Helsingissä. Samaten poliisikansanedustaja Aijana Ruoho, hän putoaa. Ja Satakunnan vaalipiiristä kokoomuslainen Ari Jalonen putoaa. Hänethän muistamme, että hän perussuomalaisista loikkasi sinisiin, mutta sitten kokoomuksen ehdokkaaksi meni Satakunnassa, ja tämä oli kyllä poliittisen historian monimutkaisen operaatio, kun hän sitten sanoi, että sen jälkeen, jos hän tulisi valituksi, niin hän ehkä menisi sinisiin takaisin, ja kokoomusnäkemys oli, että hän pysyisi kokoomuksen ryhmässä, mutta nyt tätä ei tarvitse miettiä. Ja ilmeisesti nämä puolueen loikkaukset tai siirtymiset, ne eivät tuottaneet hyvää tulosta kenellekään. Kyllä, ainoastaan Harri Harkimo oli ainoa, joka säilytti paikkansa heistä, jotka vaihtoivat. Harri Jaskari, kokoomuksen edustaja, ja Kai Turunen, Pirkanmaalta ja Kaakkois-Suomesta, nämä herrat putosivat. Sari Raassina, Savo-Karjala, hän putoaa, ja Susanna Koski, joka on voimakkaan profiilin omannut kokoomusedustaja, hänkin putosi. Ja Eero Suutari, Oulun vaalipiiri, putosi. Ja keskustan ministeri Kimmo Tiekainen, hän otti poliittisen riskin. En tiedä, uhrautuiko puolueen
puolesta Helsinki on hankala paikka keskustalle ja varsinkin nyt näissä vaaleissa. Eli Kimmo Tiilikainen putosi. Uudeltamaalta Eerikki Viljanen putoaa keskustan kansanedustajia kaikki tässä. Varsinais-Suomen vaalipiiristä Olavi Ala-Nissilä, Hämeen vaalipiiristä Juha Rehula ja niin ikään Hämeen vaalipiiristä Martti Talja. He kaikki putoavat eduskunnasta ja lisää keskustan pudonneita Pertti Hakanen, Markku Pakkanen, Eero Reijonen Savo-Karjalan vaalipiiristä ja Vaasan vaalipiiristä Tuomo Puumala. Tämä keskustan paikkamenetys näkyy kyllä hyvin karusti, kuten tässä lisää Lasse Hautala Vaasan vaalipiiristä, Aino Paloniemi Keski-Suomen vaalipiiristä, Marisanna Jarva Oulusta ja Savon Oulusta Ulla Parviainen. He eivät jatka enää eduskunnassa. Eivät, niin. Ja Pimo Korhonen ja Eeva-Maria Maijala, keskustan pohjoisen kansanedustajia. Ozan Yanar vihreistä Helsingistä putosi ja Johanna Karimäki Uudenmaan vihreistä putosi. Eli vihreissä kasvot uusiutuvat. Kyllä, sanotaan tähän, kun nyt näitä pudonneita käytte läpi, niin nythän jännitettiin sitä, että pääsisikö Helsingistä feministisen puolueen edustaja tai piraattipuolueen edustaja eduskuntaan. Näissä vaaleissa ei päässyt. Ja myös Vasemmistoliiton Silvia Muunik oli tuolla pudonneiden Helsingissä. Kyllä. Näin. Tiedot kertovat, että pari sataa ääntä ilmeisesti puuttuu vielä, mutta ne eivät nyt tätä kokonaistilannetta muuta miksikään. Emmekä syyllistä liikaa vaalivirkailijoita. Siellä tehdään pienellä palkkiolla arvokasta työtä. Sille kaikki ja juuri samalla hetkellä. Aika rua. Jätä tätä kesken jaksamme. Pari täydennystä Matti vielä huomiota. Vaalihäirintää, haitallista vaalihäirintää ei ole havaittu näissä vaaleissa. Ja sitten kun SDP on suurin puolue, niin SDP saa nimetä eurovaalien jälkeen Suomen EU-komissaari. Ja tässähän alammekin keskittyä seuraaviin vaaleihin, jotka ovat muutaman viikon päästä EU-vaalit. Kyllä. Reilu kuukauden kuluttua sitten jännitetään eurovaaleja, mutta tämä ilta on nyt jännitetty. Tämä on taputeltu. Taputeltu, kello on melkein yksi, mutta 100% on mistä laskettu ja voimme julistaa, että Suomen on valittu uusi eduskunta ja lisää vaaliseurantaa verkossa kattavasti AamuTV:ssä radiossa. Kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte tänne saakka. Kyllä se kannatti. Hyvää yötä. Kiitos seurasta ja näkemiin. Joo. No. Peuku tuosta ylös, jos tykkäsit videosta ja kanavatilaukseen. Samoi! Tässä viiliksellä vielä näitä. No. No, saa nähdä mitä tästäkin jengistä tulee. Ja lopuksi ja siinä vahis kaikista. No siinä on toinenkin. Saapa nähdä minkälaista tästä tulee. Tää on ainut ehkä huipu, mutta saa nähdä, että mitähän tosta tulee.